Hei, Riitta Rihimaa Porista. 3.1. tammikuussa aloitettiin XXX Plus kapselien nauttimisen. Lähtöpaino oli sillä hetkellä 72,5 kiloa ja nyt sitten on kulunut vajaa 4 viikkoa, kun näitä on nautittu, niin paino on tippunut 5 kiloa. Ja seikellä on korvannut aterioita vähintään 1 päivässä ja välillä vähän enemmänkin, joko välipanona tai toisena ateriana. Ruokapuolessa olen noudattanut vähän ei-lyhytranttista ruokavalioa ja koko ajan ihan hyvässä ruoassa olen ollut. Nälkä ei ole vaivannut kertaakaan eikä päästy mitään puutosoireita ja makeenhimoja, mitään tämmöiset ei ole yllättänyt koko aikana. Rasvaprosentti on myös laskenut 4,5 yksikköä, todella rasva on palannut ja olo on ollut todella energinen, jopa unen tarve on vähentynyt ja on ollut hirveän positiivisella ja hyvällä mielellä myös koko ajan, että ei mitään negatiivista sanottavaa ole. Ja tästäpä nyt sitten homma jatkuu ja maaliskuun loppuun mennessä tavoite on se 60 kiloa.